No niin, mä oon Vesa ja tässä on Mikko ja sitten on Pete ja sä oot siellä kameran toisella puolella ja sun tehtävänä on tulla meidän kanssa ja Otto-Ville Kuusen kanssa, niin kun tuo patsas on tuolla takana, niin tonne Summer Night Hard 4. Jesus. Joo. Tuomijärven ranta. 14. kesäkuuta. Siellä on mitä Mikko kertoo. Joo, eli ohjelmassa on grillausta ja lenttistä ja nyt on erikoistilaisuus jopa päästä kasteelle siinä, että jos koet, että haluat mennä kasteelle, niin ota yhteyttä Pete Paakkariin. Tässä vieressä. Haluatko sanoa jotain tästä? Otin katsomaan terveisiä. Joo, eli hyvässä hengessä hengausta siellä ja vähän varmaan musiikkia ja siinä syödään ja näin. Kyllä, rentoa pelailua. Semmoista rentoa musiikkia. Kyllä. Yeah. Olis tää nyt se virallinen traileri? Eikö tää ollut harjoitus vasta? Joo.